Ennen vanhaan jokaisessa maalaistalossa oli muutama lammas, jotka yleensä jossain navetan tai tallin nurkassa määkivät nälissään. Yleinen käsitys näet oli, että lammas on perin vaatimaton eläin eikä tarvitse juuri hoitoa. Sota-ajan jälkeenkin oli vielä kova puute langasta ja vaatetavarasta ja omien lampaiden villasta valmistetut neuletyöt ja pukukankaat olivat tuiki tarpeen. Kun kaupoista alkoi saada hyvää tekstiilitavaraa, alkoivat lampaat kadota useiden talojen laitumilta. Määkivien lukumäärä on maassamme vuosi vuodelta pienentynyt, viime kesäkuussa se oli 200 000. Oletettavasti nyt lampaiden määrä on pienimmillään ja lukumäärän kehitys kääntyy noususuuntaan, kuten jo vuonna 1959 on tapahtunut naapurimaassamme Ruotsissa. Samanaikaisesti kun lampaiden määrä on pienentynyt, on myös lammastalouden rakenne muuttunut. Parin kolmen uuhen katraat ovat hävinneet, mutta sen sijaan on otettu hoitoon 20-30 uuhen katraita. Suurimmissa katraissa eläinten määrä on laidun aikana parikin sata. Erikoistuminen on iskulause maatalouden kannattavuudesta puhuttaessa ja tiloilla, joissa on luovuttu nautakarjan pidosta, mutta joissa pellon laatu vaatii nurmiviljelystä, on sijalle otettu lammastalous, mikä hyvin järjestettynä ei vaadi paljon työvoimaa. Suurissa yksiköissä taloutta hoidettaessa tulevat myös ruokinta- ja jalostusnäkökohdat parhaiten huomioitua. Lampaasta saadaan villan ohella lihaa, tai oikeastaan pitäisi sanoa päinvastoin lihan ohella villaa, sillä onhan lihan osuus lammastalouden tuotosta 3/4. Lampaan lihan kysyntä on jatkuvasti ollut tarjontaa suurempi, mistä johtuen sen hinta on ollut korkeammalla kuin muiden lihalaatujen. Viime vuonna tuotettiin maassa noin 1,5 miljoonaa kiloa lampaan lihaa. Vuosikierto lampaan jalostuksessa on järjestetty siten, että uuhet karitsoivat kevät-talvella. Tällöin karitsat pystyvät laidun kautena keräämään itse huomattavan osan ravinnostaan. Laidunkausi Suomessa on lyhyt varsinaisiin lammastalousmaihin verrattuna. Laitumen tuotto ratkaisee kannattavuuden, joten heikkojen saari- ja metsälaitumien varaan ei lammastaloutta kannata perustaa. Sen sijaan hyvältä lohkoittain syötettävältä viljelyslaitumelta lampaat saavat kesäaikana täysin ravinnon tarvettaan vastaavan rehumäärän. On kuitenkin huomattava, että syyskesällä, jolloin laitumien kasvu hidastuu, katraan ravinnon tarve karitsoiden kasvaessa lisääntyy, joten laitumet on suunniteltava syyskesää silmällä pitäen. Aitaus käy kätevästi helposti siirrettävän verkkoaidan avulla, mutta myös kaksilankainen sähköpaimenaita riittää pitämään eläimet laitumellaan, kunhan niillä vain on tarpeeksi ruohoa. Laiduntamisessa käytetään muissa maissa apuna lammaspaimenkoiria. Meidänkin maassamme on paikoin käytössä koiria lammaspaimenina, mutta yleensä kuitenkin katraat ovat siksi pieniä, että niiden laidunalat voidaan helposti aidata. Syksyllä valitaan katraasta siitosyksilöt, jotka jätetään elämään talveksi ja muut myydään teuraaksi. Katraasta vuosittain saatava tulo riippuu oleellisesti siitä, miten monta karitsaa uuhet synnyttävät ja miten nopeasti nämä karitsat kasvavat. Uuhen tärkeimpiä jalostuskohteita onkin sen karitsatuotto, eli sen karitsoiden yhteenlaskettu paino 5 kuukauden iässä. Suomalaisen lampaan sikiävyys on kärkitilalla maailman lammasrotujen joukossa ja tämän vuoksi siitoseläinten kysyntä ulkomaille on viime vuosina vilkastunut. Englantiin ja Irlantiin on tämän vuoden aikana viety jo 200 lammasta ja lisäksi ovat ostajamaina olleet muun muassa Ranska, Saksa, Ruotsi ja Tanska. Jalostuksen avulla on lampaan kokoa huomattavasti lisätty. Yli 100 kiloa painavia pässejä ja 7-80 kiloa painavia uuhia on jo runsaasti. Villan suhteen on jalostustavoitteena keskihieno tekstiiliteollisuusvilla. Jalostustyötä ja siitoseläinkauppaa ohjaa maassamme vuonna 1918 perustettu lampaanjalostusyhdistys. Lampaat kerittiin ennen jopa 4 kertaa vuodessa, joskus 5 kertaa. Villa oli tällöin lyhytkuituista ja lanka tuli pörröistä ja löyhää.
Nykyisin on tyydytty 2 kerintäkertaa vuodessa, keväällä ennen laidunkauden alkua ja toisen kerran syksyllä laidunkauden päättyessä. Pitempien villakuitujen ansiosta saadaan kestävää ja tasaista kampalankaa. Suomalaisen lampaan villa on pehmeätä. Kauniin kiiltonsa vuoksi sitä arvostetaan tekstiiliteollisuudessa. Viime vuonna Suomessa tuotettiin villaa vajaat 400 000 kiloa, mistä määrästä noin kolmannes käytettiin tiloilla ja 260 000 myytiin. Suuret katraat keritään koneella ja taitava lampaanhoitaja keritsee näin lampaan parissa minuutissa. Tällöin oikea käsittely vaatii taitoa ja paljon voimaa, jonka vuoksi keritseminen on tiloilla yleensä miesväen työtä, mutta kyllä työ käy naiseltakin. Konekerintä on lampaalle miellyttävää ja jäljestä tulee tasaisen kaunista. Uuhen villatuotto vuodessa on runsas 2 kiloa, lammastarkkailuun kuuluvissa katraissa keskimäärin 2,5 kiloa. Jalostuksen avulla on villan laatu saatu paranemaan, niinpä suurkatraissa tuotetusta villasta on nykyisin 80% hyvää keskihienoa tekstiilivillaa, mutta koko maan villasadosta on sen sijaan noin 3/4 karkeata ja sekalaatuista villaa, mikä pääasiassa menee huopateollisuuden raaka-aineeksi. Huopatossuteollisuudessa heikkolaatuinenkin villa on käytettyä sen vuoksi, että se huopuu hyvin ja hylkii kosteutta. Villakauppa maassamme kulkee 3 hankintaliikkeen kautta. Hinnoittelussa on käytössä laatumaksutapa, joten tuottaja voi jättää paikalliseen kauppaliikkeeseen villaeränsä jälkitiliin, jolloin hinta maksetaan villan laatuluokkausuuksien mukaan. Valtion taholta on vahvistettu kilohinnat eri villalaaduille. Vain 30% villasta jätetään jälkitiliin, joten suurin osa tuottajista on tyytynyt alemman luokan maksettuun käteishintaan. Hankintaliikkeissä lajitellaan villa värin ja hienousasteen mukaan eri luokkiin. Valkoinen hieno, valkoinen keskihieno, valkoinen karkea, musta keskihieno sekä musta karkea ja kirjava villa. Hankintaliikkeet myyvät villan edelleen teollisuudelle. Suomen tekstiiliteollisuus saa kotimaista villaa käyttöönsä noin 7% koko tarvitsemastaan villamäärästä. Vuonna 1964 oli kotimaasta saadun villan määrä 260 000 kiloa ja ulkomailta pääasiassa EFTA-maista tuotettiin 3,8 miljoonaa kiloa. Keinokuidut ovat viime vuosina vallanneet tuntuvasti villalta markkinoita, niinpä vuonna 1955 Suomeen tuotettiin 5,2 miljoonaa kiloa villaa, joten tuonti on 10 vuodessa vähentynyt 1,4 miljoonaa kiloa. Käyttöominaisuuksiensa puolesta eivät keinokuidut kuitenkaan pysty kilpailemaan villan kanssa. Ulkomaisista villantuottajista ovat etusijalla Uusi-Seelanti ja Australia, jotka ovat luontaisia villantuottajamaita laajoine lammaslaitumine. Lammastaloutta harjoitetaan näissä maissa suurissa, useiden tuhansien lampaiden katraissa, joissa pääloku selvitetään siten, että joka 100. lammas on musta.
Lammastalouden sisäinen erikoistuminen on useissa maissa viety melko pitkälle niin, että toisilla tiloilla on keskitytty karitsoiden tuottamiseen ja toiset tilat ostavat lampaat näiltä tiloilta ja keskittyvät puhtaasti villan tuotantoon. Lampaiden keritsijät muodostavat taas puolestaan oman ammattiryhmänsä. Suomalainen lammastalous ei luonnollisestikaan koskaan pysty eikä tule kilpailemaan suurten villantuottajien kanssa, mutta oman maan tarpeita varten lammastalouden laajentamiselle meillä on kyllä edellytyksiä villankin suhteen. Kotimainen hieno ja keskihieno villa, joka menee tekstiiliteollisuudelle, käytetään nykyisin yksinomaan taidetekstiileihin, jotka ovat puhdasta kotimaista villaa ja joilla ulkomailla olisi kysyntää paljon enemmänkin kuin pystytään toimittamaan hyvän kotimaisen villan puutteen vuoksi. Diplomi-insinööri Harri Sukdorf kertoo suomalaisen villan osuudesta tehdasteollisuudessa. Suomalaista villaa käytetään tällä tehtaalla vuosittain noin 70 000 kiloa. Muille Suomen tehtaille pesemme vuosittain suunnilleen saman verran. Tehdas on siis suurin kotimaisen villan käyttäjä. Täällä kehrätään kotimaista villaa sekä karsta- että kampalankakehräämöissä. Karstalanka raaka-aineista on noin 50–20% kotimaista villaa. Jos laskemme taas kaikki tehtaan käyttämät raaka-aineet, on tämän osuus noin 6–8%. Koko Suomen villateollisuuden käyttämistä raaka-aineista on kotimaisen villan osuus kuitenkin alle 1%. Toistaiseksi ei kotimaista villaa sellaisenaan ole viety ulkomaille. Siitä valmistettujen tuotteiden vienti sen sijaan on huomattavan suuri. Suomalainen villa luokitellaan hienoutensa ja värinsä mukaan 5 luokkaan. Hienoin valkoinen villa värjätään ja kehrätään shaalilangoiksi. Näin käytämme yli puolet ostamastamme villasta. Karkeampi villa soveltuu erinomaisesti eräiden erikoiskäsityölankojen, kuten ryijy- ja täkänelankojen raaka-aineeksi. Suomalaisen villan suurin etu on sen itsepäinen kimmoisuus, joka antaa tuotteelle keveän, täyteläisen ja lämpimän tunnun. Suomalaisen maatiaislampaan villan ominaisuudet, himmeän kaunis kiilto, keveys ja pehmeys, tekevät sen sopivaksi raaka-aineeksi koti- ja taideteollisuustuotteisiin. 30 vuotta sitten tutustuivat rouvat Tyyrä Rehnqvist ja Marja Boye suomalaisen lampaan villaan, ihastuivat laatuun ja ovat sen jälkeen käyttäneet sitä korkealaatuisiin käsin kudottuihin tuotteisiinsa. Pukukankaat, huivit, saalit ja neulelanka ovat löytäneet tiensä ulkomaisiin näyttelyihin ja vientiä on ollut runsaasti. Rouva Boye kertoo, että tuotteita on tilattu tänä vuonna muun muassa Amerikkaan, Pohjoismaihin ja Ranskaan, jonne tuotteita välittää amerikkalainen tuontiliike. Viime vuosien aikana on jouduttu turvautumaan ulkomaalaiseen villaan, koska suomalaisen villan parhaita laatuja ei ole lähimainkaan saatu riittävästi. Toiveita on kuitenkin, että tulevaisuudessa saadaan jälleen myös hyvänlaatuista suomalaista maatiaislampaan villaa kotiteollisuuden käyttöön. Käsin karstaus ja kehräys ovat jo vanhentuneita työtapoja. Maan eri puolilla sijaitsevissa naiskotiteollisuuskouluissa ja Wetterhofin kotiteollisuusopettajaopistossa ohjataan kuitenkin vielä näitä vanhoja taitoja oppilaille, koska raaka-aineen tuntemus ja ominaisuudet ovat tärkeitä tuotteiden suunnittelussa ja valmistuksessa. Näitä taitoja eivät monetkaan joudu käyttämään lukuun ottamatta opetustehtäviä, mutta näin saadaan kuitenkin kosketus villan kuituun, joka aitona luonnon kuituna tulee aina säilyttämään paikkansa lukuisten tekokuitujen edellä. Ryijyä varten kehrätään lanka kotiteollisuusopettajaopiston ryijyn tuotantoa varten erikoistilauksena puoliksi 2. luokan, puoliksi 3. luokan suomalaisen lampaan villasta, jonka kiilto ja karkeus ovat sopivia ryijylangoille. Lisäksi hyvän ryijylangan pitää olla suhteellisen hyvin kierrettyä, etteivät säikeet avaudu valmiissa työssä. Opettajaopiston mallit suunnittelevat taiteilijat Tellervo Strömmer ja Helena Koskivaara.
Ammattikutomossa kudotaan ryijyjen ensimmäiset kappaleet taiteilijan valvonnan alaisena. Mallipalvelu välittää mallit lankoineen ympäri maata. Ryijyn kutominen on hauskaa ja virkistävää työtä. Myös niillä, joilla ei ole käytettävissä kangaspuita, on mahdollisuus saada kotiinsa itse valmistettu arvokas malli, koska nykyisin on saatavissa ryijyyn hyvä käsin kudottu pohjakangas, jollaiseen on helppo hommella nukat. Työn ohjausta antavat muun muassa kotiteollisuusliikkeet sekä kotiteollisuusyhdistyksen neuvonta-asemat. Suomalaiset ryijyt ovat saaneet osakseen tunnustusta ja huomiota. Tämä johtunee siitä, että taiteilijamme tuntevat vanhan perinteellisen ryijymallistomme. Vaikka uudet ryijyt saattavat joskus olla rohkean moderneja, on niissä kuitenkin aina havaittavissa selviä yhtymäkohtia kansanomaisten käsitöittemme kanssa. Juuri siksi ne erottuvatkin kansainvälisestä mallistosta omaleimaisina ja alkuvoimaisina. Neulelangaksi on kotivillalankaa viety vuodesta 1939 lähtien muun muassa Ruotsiin maailmankuuluihin puuhustikningin neuletöihin käytettäviksi. Rouva Emma Jakobson Göteborgista on maininnut langan olevan heidän tuotannolleen erittäin tärkeän, niin tärkeän, ettei lankaa voida korvata muilla saatavilla olevilla langoilla ilman, että osa heidän valmisteittensa luonteesta häviäisi. Myös suomalaiset naiset ovat todenneet langan erikoisen kauneuden ja hyvän laadun kutoessaan muodissa olevia neuletöitä. Vanhoja suomalaisukrilaisia malleja ovat neuletöihin soveltaneet Pälkäneellä rouva Hanna Anttila ja rouva Maija Viitasaari. Puseroilla saavutettiin ensimmäinen palkinto tänä syksynä järjestetyssä käsityökilpailussa. Suomalaisen neulevaatemalliston luominen langasta malleihin onkin ajankohtainen kotiteollisuuden tehtävä suomalaisen työn merkeissä. Asian edistämiseksi järjestetään Kotiteollisuuden keskusliiton alueyhdistyksissä neuletyökursseja ensi vuoden aikana. Kotoiset harmaat saapassukat ovat ehkä eniten neulottuja töitä, varsinkin maaseudun kodeissa. Lämpöisiltä ja pehmeiltä ne tuntuvat jaloissa äidin neulomina. Lämpöisyyden tunnetta lisää vielä se, että villan on kasvattanut ehkä oma lammaskatras ja tietoisuus siitä, kuinka monen vaiheen jälkeen villa on vaihtunut langaksi, pehmoiseksi keräksi neulojan koppaa.